Moikka moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on 7. päivä, kun me ollaan Nikon ja Santerin kanssa ilman puhelinta. Mä en kertonut tietenkään taustaa tarkemmin, eli Niko ja Santtu oli haastanut mut puhelittomuushaasteeseen viikon ajaksi, ja tänään on viimeinen päivä puhelittomuushaastetta, ja mä teen tästä viimeisestä päivästä My Dayn. Tervetuloa puhelittomuushaasteen viimeiseen päivään. Mä oon syömässä täällä mun perus aamupalaa, Kanaria Edition, maustonta jogurttia, appelsiini, kananmunavoileivet ja kahvia ja appelsiinimehua. Ja mä tiedän, että kumminkin haluatte nähdä meidän kämpän room tourin, niin käydään vetää se nyt. Eli tosiaan tässä on olohuone, tässä on keittiö ja siinä on... Herätys! Nyt ei enää Nikeris nukuta, sä oot nukkunut koko viikon ja pelkästään syönyt. Kukkuu! Herätys! Viimeinen päivä! Nikerit 7 päivän puhelittomuutta, miten sujunut? Chillisti. Mä oon nukkunut koko viikon, mä oon unia vielä, että mä saan kännykän takaisin. Eikö nyt me lähdetään sinne Mountainille? Onko ollut hankalaa ilman puhelinta? Eniten on hankalaa aamulla nukkumaan mennessä ja ravintolaissa kun ottaa ruokaa. Nyt on Niko herätetty ja seuraavaksi käydään katsomassa vielä barbecue, koska sitä en vielä näyttänyt teille. Tosiaan tämmönen ihan peruskeissi, ei oo mikään kovin ihmeellinen. Sanotaankin näin, että Airbnb vähän skämmäs meidät. Ois ollut parempikin maisema saatavilla, mutta tultiin vahingossa tähän, koska kuvat oli niin hienot. Ja eihän tää nyt hinnalla pilattu 400 € viikko ja meitä on 3 tyyppiä, joten ei paljon yhtään per henkilö. No mutta Santeri, miten on? Aika sujunut ilman puhelinta. Renosti. Välillä on ollut sika helppoa, mutta välillä on ollut myös vaikeaa. Tää on hyvä kokemus on ollut tähän mennessä. Tekisin todellakin uudestaan. Mitkä on hankalimpia hetkiä ollut? Ehkä illat ja aamut. Ja sitten jatketaan kohti Carrentaalia. Käydään vuokraamassa autoja ja lähdetään vuorelle. Okei, nyt oli legit yksi kuumottavimmista hetkistä. Me oltiin alusta asti varattu auto Avikselta. Se oli 210 € 3 päiväksi. Mut sit me käveltiin viereisen Sevatorin autoliikkeen, saatiin 120 € 3 päiväksi auto. Joten mä kävin just perumassa tuon Aviksen varauksen ja kuumotti vähän, että hei hitsi, suuttuukohan se kun mä perusin varauksen, mutta se oli ihan chillis, että okei, I cancel the reservation. Eli nyt ollaan menossa tällaisella hienolla autolla, näette sen kohta, niin ajelee vuorille ja varattiin 3 päiväksi kerralla. Mieti 120, meitä on 3 tyyppiä, joten vaan 40 per henkilö. Ja tästä opimme sen, että kannattaa kilpailuttaa palveluita eikä maksaa turhasta. Tässä näytetään meidän huikein Fiatin. Ja tosiaan tuohon hintaan kuuluu vakuutukset, joten ei ollut todellakaan paha hinta. Ja sitten lähdetään ajelemaan kohti vuoria päin. Wow! Täällä ajellaan kohti teiden huippua. Niin, me nyt ajetaan eteenpäin. Torilla tavataan. Me mennään tonne isommille kirkoille, tuolla yläriviin mennään. Siellä nähdään pojista. Ai siinä menee se hissi, mä haluan sinne. Me mennään tulivuoreen vähän iltauinille. Mitä te ootte tehnyt, kun te ootte käyttänyt puhelinta? Niko on syönyt ja nukkunut, mä oon käynyt salilla. Mä oon hirveästi mitään tehnyt kyllä, nyt kun on ollut huono sää, niin mulla on vaan idlattu. Siis kun alussa oli hankalaa se, että niinku aamulla olisi kattonut kännykkää, niin sen sijaan niinku sit alkoi juttelemaan. Se oli what up, mitä kuuluu? Pahinta on ravintolassa, kun ottaa ruokaa eikä voi räplää kännykkää. Mutta, niin ainakin. Ja sit se, ettei voi käyttää navigointia. Mut mä oon tottunut nopeasti tähän näin, ihan helppoa. Mä en enää tarvii puhelinta, kun mä otetaan ruokaa. Mulla on ollut ikävä TikTokkia. Mä en tehnyt TikTokkia meidän katsojille. Ja tuli mieleen, että jos 80-luvulla jengillä niinku tälleen, niin miettii, että se on aika siistiä. Niinpä. Aika hirveetä. Aika oikeeta elämää. Tässä niinku keskittyy oikea elämän elämiseen eikä mihinkään nettielämään. Huomenna pitäisi aukaista kännykää ja katsoa kaikki ilmoitukset ja fatsapit ja muut. Ja mulla on semmonen fiilis, että tekis mieli jättää se kiinni se puhelin. Jep, kiitos. Tää oli tämmönen pikamiitinki tässä tien varrella, niin nyt hei hei! Niin. On kyllä hullut maisemaa täällä, pakko sanoa. Niin tää on monipuolinen tää saari. Pystyy ottaa beachillä easy, sit pystyy tulla vähän haikkaa vuoristoon, niin kaikkea löytyy. Mä vaan mietin, että oispa kaljaa. No niin, nyt saavutin tänne teiden huipulle, jätetään auto tähän parkkiin ja lähdetään sitten tällaisella hissillä ylöspäin. Täällä on pieni tuuli, joten otetaan lämmintä vaatetta messiin ja evästä ja näin poispäin. Ja ei muuta kuin huippua kohti. Käveltiin ylämäkeä, sitten oli äijä vastaan. Mä kysyin, että onko sillä kylmä tuolla ylhäällä. Se sanoi, että toi hissi on kiinni. Mitä kelettä? Niin. Ei muuta kuin auton kyytiä ja katsotaan kuinka korkealle päästään ilman hissiä. Ei päästy teiden huipulle hissillä, mutta päästiin tällaiseen italialaisen gelato-jäätelöpaikkaan. Ja mitä me tilattiin? Koffee, mutta sain koffee. No, ja kassamyyjä ei tiennyt paljon jäätelö maksaa, kävi hakemaan laskenut. Hyvä asiakaspalvelu täällä. Ottakaa Suomesta mallia. Siis mä tilasin kans toffeen, ne sai koffeeta, mutta se on vähän sellaista kuin huono englanti. Joo, tässä syödään vähän jätskiä ja sitten katsotaan, että minne päin päästään. Ei päästy teiden huipulle, mutta löytettiin tällainen toinen retkeilymaasto ja jätettiin tonne auto ja nyt lähdetään katsomaan, mitä täällä ylhäällä on. Äijät täällä vähän kuvailee
IG-kuvia, Nick Edits. Joo. Onnettiin meidän auto. Päästiin tän maisemajutun päähän. Tossa menee semmonen aita, että ton taakse ei saa jatkaa. Jäbät ottaa vähän siellä IG-kuvia. Ja meitsät omat eväät, mä syön vähän eväsleipiä tässä. Ja just se, että varmaan jengi ihmettelee, että mitä me tehdään täällä reissussa. No tässä oli se homma, että koko kevään meikä oli niinku aamusteltaan koulussa. Tein kuvauskeikkoja melkein joka viikonloppu ja viikollakin välillä. Mulla oli legit koko kevät yli 60 tuntista viikkoa. Nikola ja Santerillakin oli ollut tosi niinku pitkä kevät. Mä paljon editoinut videoita, käynyt paljon meet and greeteissä ja kaikkea tällaista. Oliko äijä ollut pitkään töissä keväällä? Joo, on töissä, mutta en duunis 247, on nytkin töissä. Kato, siellä vaan paparazzi kuvaa. Ja tavallaan jäbätkin oli tehnyt niinku pitkää päivää, kun on videoita käynyt meet and greeteissä, tehnyt niinku jäätävällä statsille hommiin, niin sit on hyvä ottaa tämmönen irtiotto arjesta. Ja itekin tein opinnot sille mallille, että pystyy olla semmosen 3 viikkoa vähän kevyemmällä tuntimäärällä. Et mä tein semmoista media-alan projektia täällä ulkomailla ja tälleen niinku rennosti. Et se on niinku tärkeää, että pystyy sit välissä vähän hengähtää, kun on tehnyt pitkää päivää ja tehnyt mörkkiä kauheasti. Niin täällä on jotenkin nyt se tuntuu, että niinku akut alkaa latautumaan ja toi ehkä paras toi puheliton haaste, ettei käytetty puhelin tässä viikon aikana, niin teki jotenkin älyttömän hyvää itselle, koska niinku stressasi tosi paljon kaikista viestiliikenteestä, että pitää vastata ihmisen viesteihin ja muuta. Niin nyt saan täällä chillisti katsella vähän vuorimaisemia ja nauttia tästä aurinkoista kelistä. Ja sit lähdetään kohta ajelle seuraavan kohteeseen, niin katsotaan minne päädytään. Lähdetään ajelle tätä vuoririnnettä alaspäin ja istutaan täällä nyt Santerin kanssa chillaamassa. Mitä kuuluu? Mulle kuuluu. Hyvä. Huomenna kännykät palautetaan käyttöön. Onko yhtä ikävä kännykkää? Vähän on kyllä yhteyden pitämistä läheisiin, mutta muuten ei ole kyllä yhtä ikävä. Entä miten Nick Edits? Onko yhtään ikävä kännykkää? Mä haluaisin stalkkaa Instagramiin katsoa YouTube-videoita. Haluaisin katsoa mitä kilpailua Suomi-tubessa on. Itellä on kyllä semmonen vähän ristiriitainen fiilis. Toisaalta on kiva saada kännykkä takaisin, toisaalta vähän semmonen, että haluaisi niinku olla vielä offline jonkun aikaa. Siis Petterillä tärkein sovellus mitä puuttuu, niin Tinder on ollut poissa koko viikon pelistä. Censored. Joo, tässä niinku lähdetään alaspäin eli tätä vuorta. Katsotaan minne päin sitten päädytään. Tässä kuvaillaan vähän Timelapsia, tällaista chillitauko pidetään. Tervetuloa Gallupin pariin. Ajelin tämmöstä vuoritietä tämmösen hullun terassin luokse ja löydettiin tämmönen ravintola täältä. Niko, kerropas, että mikä on hienoin asia, mitä olet kokenut tämän viikon aikana? On ollut hyvää ruokaa, on ollut... No sää ei ollut niin hyvä, mutta on se parempi kuin Suomessa. On ollut kiva olla chillisti ja tehdä mitä haluaa, milloin huvittaa. Voinutko päiväunet siellä kun huvittaa. Sitten on myös hauska ollut juoda muutama olut. Kyllä. Hyvässä seurassa ja musiikkia. Ja Uvesipuisto oli hyvä. Ja nyt odotetaan tässä ruokaa. Ja missä meidän kännykät? Kännykät on kassakaapissa. Nikola on taskussa. Ei oo. Huijari. Ei oo. Niko on huijari. Nikola on taskussa. Sadepussa. Muista, että tätä ei kerrottu Niko Santu vlogissa. Niko huijasi tässä haasteessa. Kansi kattoo Hentipetin videon, niin teille paljastui, että Niko huijasi tässä haasteessa. Tää Hentipetin video. Niin. Kansi kattoo Hentipetin. Ei kannata. En oo huijannut. Se on paljastettu. Se on paljastettu. Niko huijasi. Mutta tässäkin on se, että nyt kun odotellaan ruokaa, niin voidaan jutella asioista eikä käytetä puhelinta. Niin. Meillä on niin tylsää, niin me käytetään tätä kameraa. Mitäs tilaa sitten? Pasta bolognese. Paljon maksaa? 5,50. Mietit tällaiset maisemat ja tohon hintaan 5/5. Yes, thank you. Thanks. Thank you. Täällä on parasta se, että niinku nämä tyypit on tosi ystävällisiä, niinku aina hymyilee ja silleen, että por favor, do what more. Niin on. Ja sit niinku tosi edullista kostosta. Nyt tuli ilmaiseksi tämmönen patonki, lämmitetty patonki. Kyllä. Polttaa ihan. No, Santeri, kerropa hankalin asia tässä haasteessa. Petteri Hentilä odotus. Mikä sun mielestä, Santeri? Mun mielestä Petteri Hentilä odotus on ollut hankalin. Joo, Petteri Hentilällä kestää aina kaikissa, niin on pitänyt odottaa sitä. Se on ollut hankala asia. Ja positiivista tässä reissussa on se, että mulla on 300 ajoporukalla, ei ole mukana naisia. Se on välissä tarvitaan tästä niinku jätkien keskistä aikaa keskustella asioista. Nyt aletaan tässä syömään. Maistuuko Nick Edits? Ainahan se ruoka maistuu. Nyt on syöty hyvät illalliset tässä. Mä näytän rafla, missä me oltiin. Tossa. Alla huikeat maisemat. Niko lennättää vähän dronea siellä. Ja mä meinasin lopetella tän vlogin tänne. Mitä asioita olemme oppineet tästä puhelittomuushaasteesta? Tää keskityy oikeaan elämään, älä internet. Et se, että niin kun sosiaalinen media on vaan meemi, oikea sosiaalisuus tapahtuu ilman sitä sosiaalista mediaa. Ja pitää keskittyä hetkessä elämiseen ja koittaa niin kun lyhentää sitä puhelimen käyttöä, että hoitaa ne hommat alta pois, sit vaikka soittaa kaverit, moi, mä tuun käymään, terve, laittaa puhelin pois ja viettää aikaa oikeasti ihmisten kanssa. Hyvä. No, mitäs Nick Edits on oppinut tästä puhelittomuushaasteesta? Että drone ei voi lentää ilman puhelinta. Se on kyllähän totta, mut joo. Ite jotenkin tullut sellainen tosi vapautunut olo, koska Suomessa oli tosi paljon ressiä, oli kauhean työputki takana, kouluputki takana ja nyt on semmoinen tavallaan puhdistunut olo.
Puhdistamo Ashwagandha. Kyllä, puhdistamo. Tämä oli vörtti, tekisin kyllä milloin tahansa uudestaan tämän saman haaste. Suomessa varmaan vähän hankalempaa tehdä tälleen pidempiä jaksoja, mutta täällä ulkomailla on. Ja huomenna puheltumisasti loppuu, mutta aion käyttää puhelinta paljon vähemmän tämän reissun aikana, koska se tekee hyvää. Ja käykää katsoa Jätkien kanavalta 7 päivän puhelintavideo. Siellä on sellaista toiminnallista settiä, jos kiinnostaa mitä ollaan tehty viikon aikana. Rennosti. Nähdään seuraavan videon parissa. Moikka moi! Moikka moi!